kauhealta kaskisin aikoinaan, kun lähdin kalaa ostamaan, niin enpä arvannut, että kaupunki oli laittanut vanhan paloaseman myyntiin. Ja täällä ei ollut mitään ravintolapalveluita merenrannassa ja nyt ne on. Tässä olemme upeiden puitteiden keskellä. Täältä meitä löytyy kaikkea, mitä turisti tarvitsee. Savusaunaa, savustamoa, majoitustilat erinomaiset. Kokoustilat. Ruokaa on hyvää. Tervetuloa Kaskisiin. Palvelemme teitä erittäin mielellämme.